walked my way. With just a glance, yeah, I was sold. My head in disarray. How are you? How's your night been gone? I said, I'm not that type of guy, you know. But why don't we talk? Yeah, let me buy you a drink. And then she kissed my face, yeah. I'm falling. Then she let go and tossed me in, just like a shirt into the wash. We'll never know what could have been. I want another chance to prove that I could be the one for you. How could you make me feel so good and then do those evil things you do now? I'm falling. Seuraamaan Tommi Martikaisen Suomen ennätysyritystä tunnin aikaa, jossa nykyinen ennätys on 45 kilometriä 980 metriä ja Jussi Numikon nimissä. Ennätysyritys käydään Turussa Turun velodromilla, jonka kierrospituus on 330,2 metriä, pintamateriaalinen asfaltti ja tämä tuo tietyn haasteen ennätysyritykseen. Säännöstä Turkuun näyttää tällä hetkellä seuraavalta: lämpötila 16 astetta, lievä länsituuli 5 metriä sekunnissa. Puskittaisena tulee hieman haastamaan Tommin ennätysyritystä, mutta tämän Tommi on varmasti ottanut huomioon omassa valmistautumisessaan. Selostajana teillä tänä päivänä Tero Hämeenaho. Toivotan teidät tervetulleeksi mukaan jännittämään Tommin ennätysyritystä. Kiitos, ihan hyvillä fiiliksillä, kun on tämmöinen kesäinen syyssään, niin tässä on mukava käyttää tunti elämästä äärimmäisen kärsimykseen. Sinut tunnetaan kovana tempokuskina. Miten on valmistautuminen sujunut? Valmistautuminen on sujunut ihan hyvin, että normaalia perusharjoittelua. Tuossa valitettavasti olin kipeänä muutama viikko sitten ja silloin, kun tämä yritys piti alun perin tehdä, mutta meidän piti vähän siirtää ja nyt on kaikki hyvin, että ei pitäisi olla miehestä ainakaan kiinni. Millaisia ominaisuuksia tällainen tunnin maksimisuoritus vaatii? No tietysti vaatii tietenkin kovaa niin sanottua anaerobista kynnystä, että se, missä nyt suurin piirtein tunti pystytään työstämään. Ja tietysti henkisestihän tämä ympyrän ajaminen vaatii aika paljon enemmän kuin vaikka maantiellä ajaminen. Mikä on päivän tavoitematka? Tavoite on ajaa 46,5-47 kilometriä tunnissa. Vähän riippuu nyt tästä säästä. Miten aiot rytmittää ajamisen? No alusta asti tasaisen kovaa ja sitten jos lopussa hiipuu, niin sitten yritetään minimoida se hiipuminen. Kiitos ja tsemppiä suoritukseen. Ja katsotaan hieman, minkälaista urheilijasta on kysymys. Tommi Martikainen, ikää 36 vuotta. Tommi ajoi pyöräilyn ammattilaisena vuosina 2006-2009
virolaisessa Kalev Chocolate ammattilaistallissa. Tommi on myös monen huippu-urheilijan valmentaja ja myös kirjailija. Kerrotaan myöhemmin hieman lisää Tommin kirjailijaurasta ja siitä, mihin Tommin valmennusfilosofia perustuu. Tommi tosiaan starttaa tämän päivän kilpailuun tavoitteenaan Jussi Nummikon 2015 ajettu Suomen ennätys. 45 kilometriä 980 metriä. Ennätys ajettiin Helsingin velodromilla ja Jussi Nummikko pitää hallussaan myös 50 kilometrin Suomen ennätystä, joka suoritettiin saman ajon yhteydessä. Tänään on mielenkiintoista nähdä, tuleeko Tommi saavuttamaan Jussin ennätyksen, mutta tehdäänkö matkalla myös muita ennätyksiä. Jututin Tommia aamupäivällä ja Tommilla on selkeät tavoitteet tähän päivään. Eli Tommi lähtee tavoittelemaan alkuvaiheessa myös 10 kilometrin ja 20 kilometrin Suomen ennätyksiä. Nykyiset ennätykset ovat Pasi Aaruusin nimissä ajettu vuonna 2003, eli 10 kilometrin ennätys 12 minuuttia 43 sekuntia ja 14 sadasosaa. 20 kilometrin ennätys 25 minuuttia 39 sekuntia ja 67 sadasosaa. Eli Tommi tulee rytmittämään tänään omaa ajoaan näiden tavoitteiden mukaisesti. Kuvissa näkyy taustalla tuomareita Raimo Kytomaa ja Esa Lehto mukana tänään myös tuomitsemassa Asko Angervo sekä selin kameraan päin Antti Treskeliin, joka toimii Tommin huoltajana ja antaa tärkeää tietoa kierrosajoista sekä tavoitteista. Antti ja Tommi ovat luoneet tämän päivän kilpailun selkeän taktiikan ja aikataulun, jota Tommi lähtee tavoittelemaan. Säästä ja tuulesta riippuen, tunteesta riippuen, Tommi on kertonut tavoitteekseen 47 kilometrin keskivauhdin. Mutta kuten kuvista näette, puuskittainen tuuli voi vaikuttaa ajoon ja tämä tulee muuttamaan mahdollisesti Tommin taktiikkaa tavoitetta matkan aikana. Mitä taas 47 kilometriä tarkoittaa kierrosmäärässä? Turun Kupittaan velodromi on 333,2 metriä pitkä. Ja päästäkseen uuteen Suomen ennätykseen, Tommin on ajettava yli 138 kierrosta, mikäli keskivauhti on 47. Tommi tulee ajaa 138 kierrosta, jotta hän tekee uuden ennätyksen. 47 kilometrin keskivauhdilla tämä tarkoittaisi noin 141 kierroksen mittaa Turun velodromilla. Mikäli tuuli vaikuttaa matkaa, riippuen siitä, minkälaisella taktiikalla Tommi lähtee, saadaanko vauhdista kiihtyvää loppua kohden vai tuleeko ajo hidastumaan. Jos spekuloidaan, että vauhti jäisi 46,5 kilometriin, tarkoittaisi se Turun Kupittaan velodromilla 139,5 kierrosta. Tänään tulee olemaan todella jännittävää. Tuleeko Tommi pääsemään toihin ennätyksiin? Pian pääsemme katsomaan Tommin ennätysyritystä. Siellä taustalla nähdään, kun Tommin huoltajat tekevät viime hetken valmisteluja. Tommi on pukeutunut mustaan aerodynaamiseen aikajohaalariin. Siellä otetaan viimeistä huikkaa. Käydään mielessä läpi tämän päivän tavoitteita. Miten pysytään aikataulussa? Miten mennään eteenpäin? Siellä viime hetken säätöjä. Aikajopyörä Tommi on virittänyt tähän suoritukseen. Takana levykiekko, edessä korkealaippainen aerokiekko. Ajetaan triatlon tyyppisellä tangolla. Turun velodromi on tosiaan asfalttipintainen, hyvin nopea, kaarteet ovat hieman kallistettuja. Suomessa velodromia on tällä hetkellä vain 2 kappaletta, Helsingissä olympiavelodromi sekä tämä Turun Kupittain velodromi. Helsingin velodromilla kaarteet ovat paljon jyrkemmin kallistettuja, mutta velodromin iän myötä sinne on tullut myös paljon pomppuja, joka haittaa ajoa. Eli Turun velodromi on tällä hetkellä tasaisemmassa kunnossa kuin Helsingin velodromi, mutta kuinka paljon nopeampi se on, sitä en osaa sanoa. Suomessa ennätysyritykset on ajettu
viime vuosina ulkovelodromilla, maailmalla ennätyksiä ajetaan sisävelodromeilla. Tällä hetkellä maailman ennätystä pitää nimissään Bradley Wiggins, jonka ennätys on tällä hetkellä 54 kilometriä 526 metriä. Sitä edellinen yritys tai ennätys oli Alex Downsetilla, joka oli 52,9 kilometriä ja rapiat päälle. Eli 2015 vuoden jälkeen ennätysyrityksiä on ollut myös maailmalla monia, mutta Bradley Wigginsin ennätys on toistaiseksi voimassa. Jos mietitään tunnin ajoa suorituksena, Tommi kertoo haastattelussa, että se on päälle myös kovaa leikkiä ja siinä pitää pystyä ajoa rytmittämään selkeästi. Rytmityksen lisäksi on huomioitavaa, eli näette tässä kuvassa tuon valkean alaviivan. Se on tavallaan minimireitti, mitä Tommin pitää seurata. Tämän valkoisen viivan sisäpuolelle ei saisi tippua. Mittaustapa Turun velodromille on tehty tämän valkoisen viivan mukaisesti. Taustalla näkyy myös tuollainen punainen niin sanottu sprinteriviiva. Ja olettaen, että pystyttäisiin ajamaan valkoista viivaa pitkin, mikä on optimaalisin reitti, Tommin kierrosmatka olisi tasan 333,2 metriä, mutta jo 50 kilometrin ja yli tunnin suorituksissa, mikäli ajettaisiin tätä sprinteriviivaa, voi matka kertaantua jopa niin paljon, että ajaja ajaa yli kilometrin enemmän kuin noudattaen optimaalisinta ajolinjaa. Tämä on huomioitavaa ja iso ero, kun ajetaan ulkovelodromilla tuulisessa säässä versus sisävelodromilla. Eli taitavat aika-ajajat, taitavat rataajajat pystyvät pitämään optimaalista linjaa sisävelodromilla todella hyvin ja sitä kautta saamaan merkittävää hyötyä matkassa ja tekemään ennätyksiä. Kun taas tuulinen sää vaikuttaa siihen, että ajaja mahdollisesti joutuu korjaamaan ajolinjaa, tulee lievää heilontaa, kaarteissa ei pystytä ajamaan optimaalista ajolinjaa. Eli Tommilla joutuu painimaan sellaisten ajatusten kanssa ajon aikana, että mikä on parasta ajon kannalta. Rento linja hieman pidemmällä kaarteella, jolloin otetaan takkiin, vai se, että väkisin yritetään pitää kiinni siitä ajolinjasta. Tällä hetkellä siellä taustalla näkyy Tommin huoltajat keskustelevat Tommin kanssa. Kello on nyt hieman yli 2. Ennätysyritys piti alkaa 2 maissa ja odottelemme, milloin Tommi siirtyy lähtöviivalle ja lähtee tekemään omaa suoritustaan. Kuvassa nähdään Vesa Rauttu, joka on Tommin pitkäaikainen tukija. Vesa täytti 70 vuotta muutama viikko sitten. Vesa on yksi Tommin Give Chepisin päätukijoista, pyörittää Chepisin pyöräkauppaa Järvenpäässä. Vesa on henkeen ja vereen pyöräilymies ja tänään mukana kannustamassa Tommia tähän saavutukseen. Ennätystä tekemässä tänään Tommin mukana ovat Give Chepisin päätukijat. Mesmek, NSA, Chepisi, Katsi, Continental ja Kokkolaki. Pyöräily ja amatööritiimin pyörittäminen jopa Suomen tasolla vaatii paljon resursseja ja rahaa. Tällä hetkellä toiminta ei monellakaan seuralla ole mahdollista ilman luotettavia ja pitkäaikaisia yhteistyökumppaneita, kuten on myös Give Chepisin kannalta. Give Chepisi perustettiin muutama vuosi sitten, kun kokkolalainen Kamla Karlebu IFN pyöräilytiimi yhdistyi Koiviston Iskun tiimin kanssa. Tai Koiviston Iskussa ajanut Tommi Martikainen ja Jarkko Niemi siirtyivät Kokkolan seuraan ja tätä kautta lähdettiin rakentamaan uutta kilpailutoimintaa Kokkolaan.
Elite-tiimin toiminta Kokkolassa on mahdollistanut myös sen, että pyöräilylle on saatu alueellisesti paljon nostetta. Tästä hyvänä esimerkkinä myös se, että maastopyöräilytoiminta Kokkolassa on kasvanut merkittävästi. Seura-aktiivit ovat rakentaneet paikallisia ratoja ja viikkoharjoitukset sekä kuukausittaiset kilpailut alueellisesti ovat mahdollistaneet pyöräilyn viemisen eteenpäin isolla rintamalla. Tänä päivänä Kokkolassa toimii toimintaa laidasta laitaan ja sinne on saatu hyvin junioreiden mukaan. Eli myös elitetason toiminta seurassa sitä kautta toimijoiden aktivointi mahdollistavat sen, että pyöräilyn tulee tulevaisuuden huippuja mukaan. Taustalla nähdään myös pinkissä takissa Lotta Lepistö, Tommin valmennettavia. Lotta on täällä mukana jännittämässä valmentajansa suoritusta ja tällä hetkellä odotellaan, että milloinkaan suoritus lähtee liikkeelle. Voisin tästä samalla, kun odottelemme, niin pistää tuonne radan varteen hieman viestiä ja kysymystä, että onko aikataulu millainen, milloin lähtölaukaus laitetaan liikkeelle. Siellä tosiaan nyt kannetaan pyörää lähtöviivalle. Tommi on valmistautumassa, eli uskoisin lähdön tapahtuvan ihan piakkoin. Tommi kävelee kohti pyöräänsä, keskittynyt ilme kasvoillaan. Huoltaja tarkistaa viime hetken säätöjä. Tommi on nousemassa pyörän päälle. Pian alkaa Tommin kohtalon tunti. Tommi kertoo aamulla hieman lämmittelyistään, eli Tommi on perinteisesti pitänyt kiinni omista rutiineistaan ja tämän kilpailun osalta tuskin on tullut poikkeusta matkaan. Eli hyvin lyhyt ytimekäs lämmittely, jonka aikana mietitään, tarvitaanko erilaisia lihaksistoa avaavia suorituksia. Nyt lähtö on tapahtunut Tommi Martikainen matkaan. Tunnin aikaa jo. Ei ole sprinttimatka. On todella tärkeää lähteä hallitusti liikkeelle, ettei mennä liian punaiselle. Jokainen pyöräily on harrastanut ja kovia suorituksia tehnyt tietää, että liian kova alku tulee kostautumaan. Eli Tommilla tulee olemaan varmaankin tavoitteena se, että haetaan selkeästi vauhti ylös. Lähdetään pitämään sitä omaa kynnystehoa tasoa ja sitä kautta katsotaan, miten matka etenee. Antti Treskelin radan varressa näyttää Tommille koko ajan pädiltä kierrosaikaa. He ovat laskeneet sinne erilaisia skenaarioita. On varmaankin heilunnassa se, että tietävät, että minkälaiseen kierrosaikaan pitää pystyä aina ajamaan, minkälaiselle aikavälille, jotta pysytään tavoitteissa. 5 kilometrin tai 5 minuutin välein Tommille huudetaan keskinopeutta, missä mennään, ja sitä kautta tavoitetta. Tommi lähtee tänä päivänä tavoittelemaan myös 10 kilometrin ja 20 kilometrin Suomen ennätyksiä tässä ajossa. Mikä tarkoittaa sitä, että hyvällä keskivauhdilla ennätykset tulevat matkan myötä. Ja Tommin omien sanojen mukaan, mikäli näyttää siltä, että ennätys on saavutettavissa, niin voidaan tehdä hetkellisiä vauhdin kiihdytyksiä, jotta se ennätys sieltä otetaan, mutta jos ollaan selkeästi sitä 10 kilometrin tai 20 kilometrin merkkipaalun aikaa jäljessä, niin ylimääräisiä rypistyksiä ei sen tavoitteen puitteissa tehdä. Matka tosiaan liikkeellä. Tommi Martikainen pyörii hienossa asennossa. Ajoasentoa on hiottu. Tommi on pedantti aika-ajaja ja hän tietää, minkälainen asento hänelle sopii. Kuten näette, ajoasento on sulava. Ei mitään ylimääräisiä liikkeitä. Pää pysyy hallitusti paikoillaan. Hyvän näköistä. Mutta kuten näette kuvassa, tuuli vaikuttaa hieman ajoon. Vaikka puhutaan tasaisella ajettavasta tunnin ennätysyrityksestä, ei kyseessä kuitenkaan ole tasaisen tehontuoton suoritus,
vaan sisävelodromia, jos mietitään, niin ratapyöräilyssä kaarteessa joudutaan pistämään enemmän tehoa, jotta pystytään pitämään pyörä linjassaan ja vauhti tasaisena. Ulkovelodromilla taas tuulen vaikutuksen vuoksi se voi kääntyä juuri toisinpäin, eli suorista tulee ne osuudet, jolloin pitää pystyä pistämään tehopiikkiä polkimille, ja toisella suoralla mahdollisesti myötätuuli siivittää ajajaa eteenpäin, toisella puolella taas ei. Tämä tekee ajamisesta tehontuoton kannalta hieman pumppaavaa ja haastavampaa. Tasaisella ajettavissa ennätysyrityksessä pitkän matkan suorituksessa tulee myös huomioida se, että mikropalautuksia ei ole. Eli pienikin kevennys polkimilla tarkoittaa sitä, että vauhti lähtee heti hiipumaan. Perinteisessä maantiellä suoritettavassa aika-ajossa tulee näitä mikropalautuksia, alamäessä päästään, jolloin pystytään katkaisemaan sitä ajamista, sitä tuskaa. Mutta tässä suorituksessa Tommi on täysin yksin, kynnysteholla omia kipujansa vastaan, joka vaatii mentaalisesti todella lujaa päättäväisyyttä. Tämän vuoksi Tommi onkin pilkkonut ajoaan tosiaan pieniin sektioihin. Hänellä tulee olemaan varmasti 5 kilometrin tavoite, 10 kilometrin Suomen ennätys yksi tavoite, 15 kilometrin tavoite, 20 kilometrin tavoite ja siitä eteenpäin tuntiin asti. Tommi yrittää myös tänään 50 kilometrin Suomen ennätystä. Eli mikäli ajo on selkeästi aikataulu nykyistä ennätystä edellä, tulee Tommi jatkamaan tunnin jälkeen niin pitkälle, että pääsee tavoittelemaan 50 kilometrin Suomen ennätystä, mikä on Jussi Nummikon nimissä myös 2015 ajettu tunti 5 minuuttia 13 sekuntia ja 28 sadasosaa. Tommin ajo näyttää erinomaiselta. Aikaa on kulunut tällä hetkellä vajaa 5 minuuttia ja noin 10 kierrosta ajettu. Eli ajasta nyt 12 kierrosta ajettu, 5 minuuttia 15 sekuntia oli aika, ja pian nähdään, kun päästään laskemaan, että missä mennään Tommin ajon suhteen. Pyrin tässä matkan aikana kertomaan teille väliaikatietoa sekä keskinopeusennustetta. Odotetaan pieni hetki, niin päästään vähän kartalle, millä kierroksella Tommi tällä hetkellä menee. Tommilla tosiaan alla on aika-ajopyörä, jossa takana levykiekko, edessä korkeaprofiilinen hiilikuitukiekko. Ratapyöräilyssä käytetään kiinteää välitystä, mikä tarkoittaa sitä, että polkimia taaksepäin pyöritettäessä myös kiekko pyörii taaksepäin. Tämä kiinteä välitys tuo myös oman haasteensa ajon, ja kuten aikaisemmin kerroin, niin tällaista mikropalautusta ei ratapyörällä pystytä saamaan. Aika ajettu 6 minuuttia 35 sekuntia. Tehdään 10 minuutin kohdalla vähän tarkastuksia, että minkälaisessa keskinopeudessa Tommi tällä hetkellä pyörii. Jos mennään miettimään Tommin pyörää ja asentoa. Tommi on lähtenyt tänään liikkeelle 54 piikkisellä eturattaalla. Takana pyörii 14 piikkinen hammasratas. Tavoiteaikatauluihin tämä tarkoittaa, että pitäisi pystyä pitämään noin 96-97 kampikierrosta minuutissa kadenssia, jotta aikataulussa pysytään. Tommi kertoi tosiaan ennakkohaastattelussa tavoitteekseen 47, ja mikäli tuuli vaikuttaa 46,5 kilometrin tavoitetta matkalla.
Tosiaan aika kierros kun täyttyy oli käytetty noin 7,5 minuuttia ja 16 kierrosta ajettuna. Sisävelodromiin verrattuna ajo ulkona on tosiaankin hankalampaa. Taustalla näette puskittaisen tuulen, vaikka tuuli ei ole hirveän kova, vaikuttaa se Tommin ajamiseen. Ja tämä on ennen kaikkea optimaalisen ajolinjan löytämisessä. Kuten kuvassa näette, Tommi ei ole aivan kiinni valkoisessa sisällä olevassa viivassa, vaan mennään vähän kauempaa. Tämä tarkoittaa sitä, että koko ajan ajetaan pidempään matkaa ja se tulee kertaantumaan ajossa. Sisävelodromilla ajettaessa tuuli ei ole haittava tekijä. Tämä myös vaikuttaa ajoasentoon. Juttelin Tommin kanssa ja Tommi kertoi, että ajoasentoon on jouduttu tekemään hieman säätöjä ulkovelodromilla ajamisen takia. Eli kuvassa näette nämä kyynärtuet, miten kaukana Tommilla on kädet, kyynärpäät toisistaan. Niin sisävelolla ajettaessa luultavasti Tommi olisi säätänyt asentoa hieman erilaiseksi. Tämä taas vaikuttaa siihen, eli nyt Tommi on hakenut enemmän ohjattavuutta pyörään tämän tuulen takia ja sillä joudutaan pikkusen antamaan aerodynamiikassa hyötyä. Nyt nähdään tosiaan 9 minuuttia 15 sekuntia ajettu, 20. kierros menossa. Ja otetaan 10 minuutin kohdalta tarkistus, missä mennään. Asento pysyy Tommilla hyvänä. Kierrokset sujuvat eteenpäin. Ja ennätystä tavoitellaan. 9.45 pian kellossa nähdään, missä kohdassa saadaan väliaikatietoa. Ja 10 minuuttia täynnä. Olettaisin, että on 23,5 kierrosta ajettu. Eli tällä hetkellä näyttäisi siltä, että Tommi on aikataulussaan. Omat laskelmani kertovat, että keskinopeus on karvan alle 47 kilometriä tunnissa, mikäli olen kärryillä kierroslukumäärästä. Ja ajo näyttää erinomaiselta. Tämä tarkoittaa sitä, että matkassa Tommi on tällä hetkellä noin 160 metriä edellä nummikon edellistä ennätystä. Ja silloin Tommi on omassa aikataulussaan, mikä oli 47 kilometriä tunnissa. Se, pystyykö Tommi pitämään oman ajonsa loppuun asti, tulemme näkemään tämän tunnin aikana. Ja siitä päästäänkin miettimään vauhdinjakoa ajoissa. Tunnin aikaajoennätystä on yrittänyt viime vuosina moni kuski. Löysin taulukon netistä, missä näkyi vähän eri yrittäjien ajan hiipumista. Eli mikä on se optimaalinen? Aloitetaanko kovempaa, hiivutaanko loppuun vai aloitetaanko hiljempaa ja pyritään kiristämään loppuun mennessä? Tasainen vauhti totta kai paras, mutta kaikki eivät siihen pysty. Esimerkiksi Jack Bobridge yritti tunnin ajon maailmanennätystä ennen Bradley Wigginsia. Hän aloitti todella kovaa. Ensimmäiset 10 minuuttia oltiin yli 55 kilometrin keskivauhdilla, jonka jälkeen vauhti lähti hiipumaan alaspäin ja lopputulos oltiin 52 kilometrin paikkeilla. Jens Voigt taas ajoi oman suorituksensa yksi ensimmäisistä ennätysyrittäjistä sääntömuutoksen jälkeen. Hän lähti rauhallisesti noin 52-51 kilometrin tuntivauhdilla, kun taas hän ajoi nousujohtoisesti. Ja lopputulos oli hyvin samanlainen Bobridgen kanssa 52-53 kilometrin paikkeilla. Eli tänään on mielenkiintoista nähdä, miten Tommi pystyy pitämään tehoa, pystyy pitämään yllä vauhtia, ja miten se siirtyy tuohon asfaltin pintaan. Nähdäänkö nousujohteinen ajo, tasainen ajo, vai tuleeko lopussa hiipumista? Ajo näyttää edelleen tosi hyvältä. Ei ylimääräisiä heilumisia,
yläkroppa pysyy paikallaan, jalat tekevät työtä. Aivan loistavan näköistä ajoa. Tommi on hakemassa selkeästi uutta ennätystä. Tommi kanssa juttelimme aamulla ja haastoin, että miksi tämmöiseen ennätysyritykseen lähdetään. Yhtenä driverina Tommilla oli myös valmennustiedon hankkiminen. Eli Tommi tunnetaan monen urheilijan valmentajana. Hän valmentaa muun muassa Lotta Lepistöä, triatlonisti Liisa Liljaa, pyörän moninkertaista Suomen mestaria Matti Mannista, Joonas Henttalaa, ammattipyöräilijöitä maailmalta. Ja Tommi kertoi, että välttämättä se, että hän asettaisi uuden ennätyksen ja tavoitteekseen, mitä lähdettäisiin heti rikkomaan, niin ei ole se tavoite. Totta kai toiveena oli, että muitakin ennätysyrittäjiä tulee, mutta ennen kaikkea Tommi on lähtenyt hakemaan tästä valmennustietoutta, tietoa, miten tällaiseen koitukseen valmistaudutaan, miten ja minkälaiset harjoitukset purevat. Eli Tommi pitää itseään tietynlaisena testikaniinina ja pyrkii siirtämään tätä valmennustietoutta omille urheilijoille. Ja tämä tekee Tommista erinomaisen mestarillisen valmentajan. Hän hakee rajoja omassa valmennuksessaan, mutta hän pyrkii todentamaan myös monia omia metodejaan käyttämällä itseään suoritusten tekeminä. Hän harjoittelee kuin ammattilainen, vaikka on Intersport-kauppias Kokkolassa, tekee työpäivää, mutta hän osaa virittää elimistönsä oikeanlaiseen tilaan ja saada siitä mahdollisimman paljon irti. Katsotaan hieman historiaa tunnin aikajon maailman ennätyksistä. Eli tosiaan Bradley Wigginsillä tällä hetkellä voimassa tunnin ajon ennätys. Ja italialainen Vittoria Bussi ajoi tällä viikolla Meksikossa korkealla ilmanalalla naisten uuden tunnin aikajon maailmanennätyksen 48 kilometriä ja 7 metriä. Monet viime vuosien ennätykset ratapyöräilyssä on ajettu korkealla ilmanalalla ja tällä pystytään tuomaan merkittävää hyötyä suoritukseen. Bradley Wiggins ajoi oman ennätyksensä Euroopassa maan tasolla, joten se on sisävelodromeissa hyvin vertailukelpoinen paikka. Mutta jos lähdetään miettimään tunninajon historiaa, Ranskan ympäriajon perustaja Henri Desagrande ajoi ensimmäisen tunnin suorituksen jo vuonna 1893. Tämän jälkeen tunninajoa on yrittänyt monet yritykset ja 90-luvulla nimet kuten Grim Aubrey, Francesco Moser, Chris Boardman, Miguel Indurain, Tony Rominger asettivat uusia mittapaaloja tunnille. Tänä aikana pyörät myös kehittyivät paljon ja vuonna 1996 jälkeen ajetut ennätykset muutettiin vertailukelpoisemmiksi. Eli historiassa ajettiin perinteisesti teräsunkoisella pyörällä, pinnakiekoilla, varvaskoukuilla. 90-luvulla ajo muuttui ja pyörät rupesivat muuttumaan. Esimerkiksi Grim Aubrey kehitti itse omia ajoasentoja, millä hän pystyi saamaan merkittävää hyötyä suorituksistaan, tai niin ainakin kuviteltiin kyseisten pyörien osalta. Hän kehitti tällaisen niin sanotun tuck positionin, eli kädet tässä rinnan alla, vähän kuten syöksylaskijalla, ja hän nojasi tangon päälle, pää eteenpäin. Tällä ajollaan Grim Aubrey ajoi vuonna 1993 51 kilometriä 596 metriä hamarissa. Tämän jälkeen Francesco Moser paranteli ennätystään seuraavana vuonna, kunnes ja Chris Boardman oli mukana kans parantelemassa ennätyksiään. Ja 1994 Grim Aubrey ajoi edelleenkin uusia ennätyksiä, mutta tällä kertaa taas erilaisella pyörällä. Eli tällä kertaa Aubrey kehitti niin sanotun Superman-asennon.
jossa ollaan, kaikki tietävät supermiehen, minkälaisessa asennossa hän lentää. Kädet ylhäällä, pään tasolla, mentiin kovaa. Ja tätä asentoa taas lähdettiin apinoimaan myös Chris Boardmanin toimesta. Vuonna 1996 Chris Boardman ajoi kyseisellä asennolla ennätyksen 56 kilometriä 375 metriä. Ja tämä ennätys oli niin kova, että kansainvälinen pyöräilyn kattojärjestö UCI päätti kieltää tämän asennon. 96 vuoden jälkeen tuli pitkä tauko, jolloin ennätyksiä ei yritetty. Eli ennätykset tuli ajaa samanlaisella pyörällä, kuten kun Eddie Merckx oli ajanut aikoinaan. Tämä vaikutti siihen, että ennätysyrityksiä ja niiden yrittäjiä oli hyvin paljon vähemmän. Mutta palataan seuraavaan Tommin ajoon. Kerrotaan kohta lisää hieman historiasta. Eli Tommi on ajanut tällä hetkellä 18 minuuttia 40 sekuntia 43 kierrosta. Otetaan seuraavaksi tavoitteeksi saada vähän keskinopeutta tuolta 20 minuutin kohdalta. Ja Tommin ajo näyttää edelleen aivan loistavalta. Jatkaa! 19 minuuttia 15 sekuntia ajettu. Puoli minuuttia. 20 minuuttiin. Selostamossa ollaan välillä hiljaa, kun valmistaudutaan syöttämään tietoja kalkulaattoriin. Siinä tuli täyteen. Saa nyt ihan vahvistusta, missä ollaan. Nyt ei selostamo pysty sanomaan, oltiinko oikealla kierroslukumäärällä oman kalkulaattorin kanssa, mutta tarkistetaan tilannetta seuraavan 5 minuutin kohdalla, missä mennään. Tommi tosiaan jatkaa ajamistaan radalla. Ajo näyttää edelleen sulavalta. Pää ei liiku turhaa. Vähän siinä painetaan päätä suoralla alaspäin. Ja mennään eteenpäin. Sulavaa liikettä, tehoa siirtyy polkimille. Olen laskeskellut, että mikäli Tommi tavoittelee 47 kilometrin keskivauhtia ajossaan, vatit, mitä hän joutuu tuottamaan pyörän eteenpäin viemiseen, ovat jossain 350-400 watin välillä. Varmaankin lähempänä 370-380 wattia, mitä pitää pystyä yhtäjaksoisesti ylläpitämään tällaisessa suorituksessa. Tunnin ajo on sen verran pitkä suoritus, että siinä on mentävä mentaalisesti oikealle tasolle. Mutta ei saa mennä liian kovaa, eli puhutaan aerobisesta kynnyksestä, anaerobisesta kynnyksestä, ja siellä kynnyksellä pyritään olemaan. Ei saa mennä punaiselle, koska se tulee heti kostautumaan ja tulee näkymään vauhdin hiipumisena. Aikaa kulunut nyt 21 minuuttia 50 sekuntia. Ja saimme juuri tiedon, että väliaika saadaan pian tietoon. Pieni hetki, kaivamme niitä teille, että saamme tietoa jakoon. Ja Tommin ajo näyttää edelleen
edelleen oikein hyvältä. Ja tällä hetkellä näyttää siltä, että Tommin keskivauhti on 46,7 kilometriä tunnissa. Tommi on kierroksella 53. Ja ollaan hieman Tommin tavoitteesta jäljessä, ennätystavoitteesta. Tommi totta kai puhui siitä 46,5 ja 47 välistä, eli Tommi on täysin sillä alueella ja siinä aikataulussa, mitä he ovat luoneet Antti Treskelinin kanssa tähän ennätysyritykseen. Vauhti vaihtelee hieman, mutta ajo näyttää edelleen erinomaiselta. 23 minuuttia, kohta 23,5 minuuttia ajettu ja Tommi menee vahvasti eteenpäin. Jos palataan hieman tunnin aikajon historiaan ja pyöriin, minkälaisia silloin oli. Puhuin Grimobreen TAC-nimisestä asennosta ja hänen Superman-asennoistaan. Näin mielenkiintoisen videon, missä tuulitunnelissa lähdettiin testaamaan Obreen näitä asentoja, koska pitkään oli mietinnässä, että oliko kyse pelkästään insinööristä, joka pystyi rakentamaan erikoisia aika-asentoja, jolla saatiin merkittävästi hyötyä ilmanvastusta vastaan taistellessa, vai oliko kyse erinomaisesta urheilijasta. Kyseisessä testissä testattiin Obreen tämä makava asento, Superman-asento, normaali silloin 93 käytössä ollut UCI-laillinen asento sekä tämän päivän laillinen asento, millaisella Tommi Martikainen myös ajaa. Ja tulokset olivat mielenkiintoisia. Eli selkeästikin nopein asento oli tämä TAC-asento tai Crouch, missä niin sanotusti maataan sarvien päällä, jossa tuulitunnelitestien mukaan sisävelodromilla optimaalissa olosuhteessa tarvittaisiin 324 wattin keskiteho sen aikaisen ennätyksen suorittamiseen. Kun taas modernilla UCI-standardisoidulla aikajopyörällä, minkälaisella Tommi ajaa, tarvitaan 354 wattin keskiteho vastaava vauhdin ylläpitämiseen. Joka kertoo sitä, että Grimobre oli aikansa edellä. Hän kehitti ajoasennon, jolla saatiin merkittävää hyötyä taistelussa tuulta vastaan. Mutta kun mietitään, millainen urheilija Grimobre oli, hän ajoi myöhemmin Superman-asennolla uuden parannetun ennätyksen. Niin tämä Superman-asento taas vaati yli 20 wattia enemmän keskitehoa kuin nykypäiväinen aikajopyörä. Joten voidaan sanoa, että Obre oli sekä nerokas insinööri, mutta huippuatliitti. Eli hän myöhempinä vuosinaan ajoi ennätyksiä asennolla, millä ei ollut merkittävästi hyötyä nykyisiin pyöriin tai sen ajan pyörän aerodynamiikkaan. Kun mietitään tehon tuotantoa tällaisessa tunnin suorituksessa, niin puhuin aikaisemmin siitä, että se ei ole tasaista. Ulkovelodromilla vaikuttavinen tekijänä on tuuli, mikä tekee ajosta pumppaavaa. Eli Tommi joutuu tällä hetkellä pistämään toisella suoralla enemmän tehoa kuin toisella. Toisella suoralla mennään myötätuulessa, toisella ei. Keskitehot, mitä tunnin ennätysajon yrittäjät ovat tuolla netin syövereihin kertoneet, liikkuvat 380 ja 400 plus wattin välillä. Eli tunti yhtä jaksoista 400 wattin paikkeilla pidettävää tehoa. Se on huimaa. Se on todella huimaa. Tommi luultavasti ajaa tällä hetkellä kynnystehoilla 360-390, olettaen, että hänen asentonsa pysyy tuollaisena kuin se on, ajo pysyy hyvänä.
ennätysyrityksistä, tosiaan puhuin aikaisemmin rytmittämisestä, siellä nähtiin Tommi ajoi hieman sisällä olevilla vaahtomuovipalasille, mitkä ovat merkkinä pyöräilijälle siitä, että nyt ajetaan väärällä linjalla. Siinä saattoi pieni tuulenpuuska ottaa Tommin kiinni ja heiluttaa vähän sivuun. Eli tuossa kun ajetaan tuota valkoista viivaa pitkin, ajetaan 47 kilometrin vauhtia, koko ajan käännytään vasemmalle kädelle, sisäkorva on kaarteessa hieman alempana, niin sillä on myös vaikutus tasapainoaistiin. Ja se tekee myös tuosta ajamisesta haastavaa. Kuinka pidät oikeaa linjaa? Sä keskityt siihen linjan pitämiseen, tulee pieni tuulenpuuska, painaa sua sivuun. Se voi sotkea sun poliintarytmiä ja viedä sua kauemmas. Kuvassa nähdään just, että Tommi ajaa tuolla valkoisen ja punaisen viivan keskivälillä. Ja tällä hetkellä annetaan paljon etua siihen optimaaliseen ajolinjaan. Puhutaan jopa tunnin jälkeen sadoista metreistä, minkälaista etua tuosta nytten tulee, tai häviötä optimaaliseen ajolinjaan verrattuna. Vilkastaa hieman taas, missä mennään. Eli kierros päivittyy kohta. 68 kierroksella oltu edellisen kerran. Keskinopeus on noussut hieman, eli aikaisemmin kun puhun, että oltiin pikkusella 47, niin nyt Tommi on lähtenyt kiristämään. Ja ollaan 47 pinnassa tällä hetkellä. Ajo näyttää erinomaiselta. Saa vain nähdä, mitä Tommin päässä liikkuu. Puoli tuntia suoritusta tehty, puolet takana. Tommi pahtaa menemään, aivan loistavan näköistä ajamista. Tuossa nähdään kuvassa. Kierroksia on 70. Aikaa puoli minuuttia tavoite. Mikäli Tommi pystyy ajamaan nousujohteisen suorituksen, niin tavoiteaika 47 kilometriä tunnissa on täysin nitistettävissä. Tommi taistelee sitä vastaan. Hän on ottanut tavoitteeksi rikkoa Jussi Nummikon nimissä olevan Suomen ennätyksen. Hän tulee tekemään tänään uuden Suomen ennätyksen, mikäli kaikki sujuvat, kuten kuvissa näkyy. Aina voi jotain tapahtua. Jos vauhti lähtee hiipumaan, niin sillä voi olla merkittäviäkin vaikutuksia loppukilometrimäärään, mutta tällä hetkellä ajo näyttää hyvin tasaiselta. Yläkropassa ei edelleenkään näy mitään väsymisen merkkejä, paketti pysyy hienosti kasassa, kädet tiiviisti yhdessä, pää ei heilu, jalat tekevät työtä, vatti siirtyy polkimille. Jos mennään tosiaan, vielä palataan säähän, mitä tänään on Turussa. Eli noin 16 astetta lämmintä, länsituuli 4-5 metriä sekunnissa, tulee hieman puusikittain, mitä puista nähdään kuvaa, ilmanpaine 1013 hehtopaskalin paikkeilla, mikä tarkoittaa sitä, että jos merenpinnalta noustaisiin avaruuteen asti, niin noin 10 000 tonnin ilmamassan paino kohdistuu Tommi Martikaiseen. Ja se, miksi tänä päivänä ennätyksiä pyritään ajamaan korkealla, esimerkiksi Meksikossa korkealla ilmanajossa, on juurikin ilmanpaine ja sen tuoma vaikutus. Eli mikäli urheilija pystyy adaptoitumaan korkeaseen ilmanalaan ja tuottamaan sielläkin hyvin tehoa, niin ilman vastus on merkittävästi pienempi. Voidaan puhua jopa kilometritunnista erosta verrattuna optimoituun merenpinnan tasolla olevaan velodromiin Euroopassa. Ja tänä vuonna ennätysyrityksiä on käynyt myös miesten puolella, on käyty tekemässä ja kovaa on ajettu Meksikossa, mutta Bradley Wigginsin maailmanennätys on edelleen voimassa.
Tommi on nyt 32 minuuttia, 45 sekuntia. Ja ajo näyttää edelleen aivan loistavalta. Samalla kun seurataan tässä Tommin ajoa, niin voidaan tehdä pieni hyppäys siihen, mitä pyöräilyssä tapahtuu tulevina viikkoina. Innsbruckissa alkaa 6 päivän päästä maantiepyöräilyn MM-kilpailut. Suomen pyöräily lähtee MM-koulutukseen 3 pyöräilijän voimin, ja tänä vuonnahan MM-kilpailut pidetään Itävallan Innsbruckissa jylissä maisemissa. Naisesta Lotta Lepistö ajaa siellä henkilökohtaisen aika-ajon tiistaina 25.9. sekä eliten maantieajon 29.9. Naisessa myös Viivi Puskala on valittu edustamaan Suomea ja ajaa Lotta Lepistön taisteluparina 29.9. Miehissä joukkue on U23 Jaakko Hännisen varassa ja Jaakon ajo on perjantaina 28.9. Joukkueessa mukana on joukkueen johtajana Kiel Kaaström, huollossa Tapio Niemi ja Ville Hyvärinen. Ja odotamme innolla, mitä tänä vuonna MM-koituksesta tulee. Ratahan Innsbruckissa on raasteleva, ehkä näistä kuskeista parhaiten soveltuva Jaakko Hänniselle, joka on ajanut tänä vuonna Ranskassa erinomaisia tuloksia. Ja sitä kautta Jaakolta odotetaan hyvää ajoa Innsbruckin radalla. Rataprofiili tosiaan sisältää kovaa nousua ja voi olla, että se on raakaa niin naisille kuin miehillekin. Kotimaassa mitä tapahtuu? Season final ensi viikon loppuna 22.9. Helsingin Kivikossa. Tapahtumasta tulee ensi viikon lauantaina kello 13 TV-lähetys. Ja luvassa on BMX:ää, trialia, cyklokrossia sekä. Nyt tuli selostajalle katko. Mitäs meillä olikaan Kivikossa vuorossa? Enduroa, pahoittelut. Ja ensi viikon loppuna myös ajetaan Vantaalla joukkueajon Suomen mestaruuskilpailuista pitkästä aikaa. Tommi Martikainen sinne myös kasannut Team Kipchepisiltä vahvan joukkueen, joka tulee olemaan menossa mukana ja viitoittaa uuden kilpailumuodon jatkoa Suomessa. Joukkueen aika jo on mielenkiintoinen lajina. Siinä tullaan ajamaan kovia keskivauhteja. Joukkueen harmonia on isossa roolissa. Siellä yksittäinen aikaaja ja kova aikaaja, kuten Tommi, pystyy tekemään paljon joukkueen eteen, mutta ei yksin vetämään koko joukkuetta voittoon. Mennään vähän miettimään, mitä Tommilta on vaatinut tällaisen kilpailun valmistautuminen. Tommihan tunnetaan pedanttina urheilijana ja valmistautuminen on mennyt erinomaisesti. Tommilla oli pieni sairastuminen toissa viikolla ja tätä ennätysyritystä siirrettiin eteenpäin. Sää onneksi on hyvin kesäinen, vaikka syksyä pitkälläkin ollaan, ja tänään säästä ei ennätyksen tekeminen tule olemaan kiinni. Tommi ajaa tosiaan kokkolalaisessa GIF:ssä, jossa on maantiepuolen elitijoukkueena Kipchepisi-tiimi. Kipchepisi-tiimin tukijat ovat myös tämän ennätysyrityksen mukana. Ja otetaan pieni sana meidän tukijoista. Eli päätukijana Kipchepisi-tiimillä Tommi ennätysajan yrityksessä on Kokkologi. Kokkolalainen innostavaa koulutusta ammattilaisille ja ammattipätevyys- ja korttikoulutuksia tarjoava yritys. Yritystä vetää Mikko Tuukkanen, jolla on pitkä historia pyöräilyssä. Mikko on vahvasti mukana Tommin taustaporukoissa ja innostamassa koko joukkuetta hienoihin suorituksiin. Eli Kokkologi tarjoaa kattavaa valikoimaa erilaisia koulutusaiheita, koulutustapoja
ja useiden eri alojen tarpeisiin, pääasiassa kuljettajien ammattipätevyyden jatkokoulutukseen. Tsepisi pyöräliike Järvenpäästä, Tommin pitkäaikainen tukija sekä Team Tsepisin selkäranka. Pyöräkauppias Vesa Rauttakin, joka nähtiin alussa kuvissa mukana, on tuolla jännittämässä Tommin ajoa, täytti juuri 70 vuotta. Vesan intohimo pyöräilyyn on ylläpitänyt hengissä Team Tsepisiä. Se on vuosien varrella ollut monissa eri joukkueissa, Lahden pyöräilijöissä historiassa, Järvenpään pyöräilijöissä, Koiviston iskussa ja tällä hetkellä kokkolalaisessa GIF:ssä. Tsepisi on pyöräkauppa, jossa sinua palvellaan ja sinun tarpeitasi kuunnellaan. Vesa rakentaa unelmien pyörän sun mittojen mukaan. Siellä kannattaa poiketa Järvenpäässä, koska sieltä löytyy nostalgiaa, sieltä löytyy huippupyöriä, sieltä löytyy custom mitoitettuja, juuri sinun tarpeeseesi, käyttötarpeeseesi valmistettuja pyöriä. NSA on yksi pitkäaikaisimmista kokkolalaisen seuratoiminnan tukijoista, mukana olleet kokkolalaisen pyöräilyn tukemisessa pitkän ajan. NSA-yhtiöt on kokkolalainen perheyritys, joka toimii kiinteistöalalla pääasiassa kehittäjänä, rakennuttajana ja vuokranantajana. Yhtiö perustettiin Kokkolassa 1992 ja pääasiallisena toimialana on perinteinen rakennusliiketoiminta. Muita Tommin suoritussa tukemassa olevia yrityksiä ovat kokkolalainen Mesmec, joka on pohjoismaalainen elintarvike- ja prosessiteollisuuden raaka-aineiden käsittelyjärjestelmien toimittaja. Eli pystyt toimittamaan teollisuuteen kokonaisvaltaisia ratkaisuja ja sitä kautta tuottamaan tehokkaampaa liiketoimintaa asiakkaille. Mutta pyöräilyllä mitään ilman myös välinetukijoita. Team Tsepisin pitkäaikainen tukija Uimonen, joka maahan tuo Continentalin renkaita, KMC:n ketjuja, voiteluaineita, on myös menossa mukana. Continentalin renkaat ovat siivittäneet Team Tsepisin kuskit moneen menestykseen tämän kauden ja edelliskausien aikana. Pyöräilyssä tarvitaan myös energiaa. Team Katsi ja Katsi-merkin alle siirtynyt tai Hardsport-merkin alle siirtynyt Katsi ovat sulautaneet yhdeksi brändiksi. Eli tulevaisuudessa Hardsport ottaa halteelleen pikkuveli Katsin varsinkin kestävyysurheiluun suunnitellut tuotteet. Samalla ensi vuonna brändi tulee hieman muuttumaan, mutta Katsi on merkittävänä tukijana Tommin toiminnassa ja varsinkin pyöräilyssä, missä tarvitaan laaja skaala erilaisia urheiluravinnetuotteita tukemaan huippu-urheilijan kilpailusuoritusta. Hyvä. Palataan seuraamaan Tommin ajoa. Eli Tommi on ajanut nyt 41 minuuttia. Keskivauhti on edelleen 47 tuntumassa. Eli Tommi ajaa todella tarkasti oman aikataulun mukaan. Se, onko varaa kiristää, nähdään pian. 19 minuuttia. Tommi on pilkkunut ajoon pieniin palasiin. Ajo on näyttänyt alusta asti hyvin hallitulta. Ei ylimääräisiä heilumisia. Nyt nähdään suorilla tuulen aiheuttamaa vaikeutta pyörän hallitsemiseen. Eli tulee pientä heiluntaa, mutta toi on vaikea paikka. Saa nähdä, mitä Tommin päässä mietti, kulkee tällä hetkellä. Onko hän hyvässä olotulassa? Onko ajo vaikeaa? Ulospäin se näyttää todella helpolta. Jalat pyörivät, tehoa siirtyy polkimille. Tommi on ajanut hyvin hallitusti. Hän ei ole notkistellut selkäänsä. Tommi oli alun perin miettinyt, että jos ajo tuntuu jossain vaiheessa todella vaikealta, hän saattaa pyrkiä rikkomaan omaa ajoasentoaan nostamalla esimerkiksi jossain kaarteessa vähän ylemmäs ja ottamalla erilaista asentoa tangoilta. Mutta toistaiseksi ajo on ollut hallittua. Siellä näette taustalla Antti Treskelin näyttää peukkua nyrkkiä
nyrkkiä sen merkiksi, että nyt menee todella hyvin. Eli Tommille tulee Antilta 5 kilometrin välein keskinopeustietoaikaa. Heillä tulee kierroksen välein tavoiteaikaa. Miten kierros on mennyt? Onko se ollut missä? Nyt nähdään kasvolta jo hieman irvistelyn merkkejä. Eli ollaan siellä kipurajalla. Ei ole helppoa, mutta silti pyörä liikkuu erittäin vahvasti eteenpäin. Keskinopeus tällä hetkellä yli 47 kilometriä tunnissa. Ja mikäli vauhtia pystytään ylläpitämään vielä 17 minuuttia, tulee selkeästi uusi Suomen ennätys tunnin ajossa. Sen jälkeen jatkaako Tommi tästä tavoittelemaan Jussi Nummikon nimissä olevaa 50 kilometrin Suomen ennätystä, jää nähtäväksi. Tommi kertoi, että riippuen siitä, miten helppoa ajo on, niin hän tekee päätöksen siinä hetkessä. Nummikon ennätys on tosiaan tunti 5 minuuttia 13 sekuntia 28 sadasosaa. Eli tunnin päällä se tarkoittaisi Tommille vajaa 5 minuutin jatkoa puristukseen, kärsimykseen. Ja tällä hetkellä ajo näyttää niin hyvältä, että uskon hänen jatkavan, mutta se on myös asia, mitä jännitetään, kun tunti tulee täyteen. Tommi tosiaan kertoo, että valmistautuminen tämmöiseen suoritukseen tulee menemään hyvin standardimaisen kaavan kautta, mitä hän on pitkään suorittanut. Hän on rutinoitunut kilpailija, tietää mikä toimii hänen elimistölleen ja hän ei aikonut tehdä mitään muutoksia omiin rutiineihinsa. Eli lämmittely hyvin lyhyt, missä ajetaan tietynlaisia kilpailuvahtisia vetoja, 2-3 kappaletta, noin 3 minuutin luokkaa. Mikäli on tuntunut vähän tukkosemmalta, niin sinne on lisätty sitten tietynlaista spurttia, millä herätellään lihaksistoa ja saavutetaan kuntoa. Kyseessä ei kuitenkaan ole tunnin suorituksena all out-tyyppinen ratkaisu, mihin pitäisi tehdä pitkää lämmittelyä ja saada kaikki täysin valmiiksi, vaan Tommi tietää, että tämä on kynnystehosuoritus. Hän pitää päästä sinne omalle alueelleen ja hän on tietää tasan tarkkaan, mitä se myös lämmittelyltä on vaatinut, että hän on pystynyt virittämään elimistönsä oikeaan arvoon. Eilen Tommi oli käynyt testaamassa Antin kanssa pyörää kalustoradalla. Eilen Turussa oli sateinen sää ja tuulinen sää, ja Tommi oli ajanut muutaman 20 minuutin vetoa ja todennut, että kunto on hyvä, se ei ole mihinkään kadonnut ja kaikki on mahdollista. Ja kuten ajosta nähdään, se on erittäin hallittua, erittäin hyvä ajoa. Pää pysyy hyvässä asennossa, yläkroppaa ei hirveästi huoju. Pikkusen nähdään irvistystä, mutta silti paketti pysyy hyvin kasassa. Tästä on tulossa loistava ajo. Tommi näyttää todella vahvalta. Keskinopeus tällä hetkellä yli 47 kilometriä tunnissa. Ja Tommi pahtaa eteenpäin. Viimeinen 15 minuuttia on alkanut. Nyt on mielenkiintoista nähdä, lähteekö Tommi kiristämään tästä vauhtiaan vai onko hän siellä kipukynnyksellä, jossa pyritään vaan pitämään oma vauhti tasaisena. Tämä on seuraavan 15 minuutin jännitysnäytelmää. Ajo näyttää sen verran hyvältä, että uskon, että uusi ennätys tulee ja Tommi Martikainen rikkoo Jussi Nummikon voimassa olevan ennätyksen yli kilometrillä, joka on iso metreiksi mitatussa matkassa. Jokainen voi miettiä, miten paljon tehoa tuolla joudutaan pistämään polkimeen, että sellainen ero otetaan tunnin matkalla. Aivan mahtavaa ajoa, mitä Tommi tällä hetkellä tekee. Tommi ajaa tosiaan 54.14 välityksellä. Jalat pyörivät noin 96-97 kertaa minuutissa. Sillä on rakennettu aikataulutavoite Tommin ennätysyritykseen. Tommi on omassa elementissään aika-ajojen mestari. Tommin historiasta sen verran, että Tommi rysäytti itsensä aika-ajo kartalle 2015 voittamalla Suomen mestaruuden. Tämän jälkeen hän on saanut isoja merittejä, voittanut Marokossa etapin. Ajoi ammattilaisena 2006-2009 virolaisessa Kalev Chocolat-tallissa. On voittanut monia SM-mitaleita eri lajeista, maantieltä, aika-ajoista, kortteliajoista ja ratapyöräilystä. Toimii valmentajana, valmentaa huippuja maailmalta, Suomesta. On kirjoittanut kirjan. Voitaisiin mennä mekin pikkusen vielä Tommin kirjaan ja
tosiaan Tommi on mielestäni erinomainen suoritus siitä, että mitä kestävyysurheilija tai urheilija tai tavoitteellinen ihminen ylipäätään voi olla. Viime syksynä Tommi Martikainen harjoitteli kuten kilpaurheilija. Hän valmensi monia urheilijoita, kävi samaan aikaan palkkatöissä, rakensi omaa liiketoimintaa Kokkolaan, missä hän tänä päivänä pyörittää Intersporttia Teri Martikaisen kanssa ja siihen päälle kirjoitti vielä kirjan. Aika paljon tekemistä yhdelle miehelle, mutta tältä mieheltä se näyttää onnistuva. Tommi on hyvin pedantti, analyyttinen urheilija, joka pyrkii siirtämään sitä tietoa sitten omille urheilijoille. Tosiaan Tommi on kirjoittanut kirjan Kehity pyöräilijänä, ja kirja pureutuu harjoitteluun tieteellisellä lähestymistavalla, jossa on olennaista tieteen soveltaminen käytännön tekemiseen. Ja Tommin tavoitteena on myös tässä suorituksessa kerätä tästä arvokasta tietoa, miten sitä wattia siirretään tiehen, miten tämmöisiin suorituksiin valmistaudutaan. Ja hän kokee, että tämä ennätyssuoritus ei pelkästään tuo hänelle merittiä uuden ennätyksen haltijana, vaan myös arvokasta tietoa valmentajana, jota hän pyrkii siirtämään urheilijoille. Tommi on pitkäaikainen wattien puolesta puhuja. Tehometrin käyttö ja tehomittauksen soveltaminen on yksi erikoisosaamisalueita, sitä pääosaamisaluetta, mitä Tommi pystyy urheilijoille tarjoamaan. Tommi kirjassa harjoittelun lisäksi pureudutaan aerodynamiikkaan. Kuten asennosta näette, Tommi on hieronnut tuota asentoa, miettinyt mikä on tälle radalle, tämmöiselle kelille optimaalisin ajoasento. Rengastus, ketjut, pyörä, kaikki on mietittynä. Mistään ei saa antaa periksi. Aika jo haalari, mitä Tommi käyttää, on erikoisvalmisteinen. Kypärä on mietitty. Millään ei saa antaa tasoitusta. Ja tämän kirjan avulla, mitä Tommi on kirjoittanut, löytyy netistä, tietyistä kirjakaupoista. Kannattaa semmoinen hankkia, jos haluaa oppia pyöräilemään kovempaa. Niin kirjan avulla jokainen pyöräilijä triatlonisti löytää varmasti aivan uusia tapoja kehittyä pyöräilijänä. 50 minuuttia ajettu. Ajo näyttää edelleen. Tommi ajaa niinku hurmiossa. Ei ole mitään ongelmaa. Pikkusen nähdään tuolla pää on ruvennut pikkusen heilumaan. Pitää heiluakin. Tuntuu varmaan todella pahalla tällä hetkellä, mutta aikataulullisesti Tommi on omassa elementissään. Homma menee eteenpäin ja nyt ollaan edelleen 47 kilometrin keskivauhdissa. Pikkusen on nähdään keskivauhdesta sitä, että vauhti on tullut alaspäin, mutta 10 minuuttia pitää nyt taistella. Nyt on taistelua loppuaika. Siellä tuntuu maitohappo polttaa jaloissa, mutta silti kampi pyörii hyvin. Nyt pitää vain keskittyä siihen optimaaliseen ajolinjan pitämiseen ja siihen, että yläkroppa ei lähde turhaan nykimään. Kuten näette, se on edelleen hyvin hallittu ajo. Ei mitään ongelmaa tuossa tekemisessä. Keskivauhti 47 kilometrin paikkeilla ja sillä tulee tosiaan uusi Suomen ennätys. Kierroksia ajettu tällä hetkellä 120. Tavoite se 47 kilometriä tarkoitti 141 kierrosta. Se, että saadaan ennätys vietyä Jussi Nummikolta, pitää ajaa 138 kierrosta. Ja mikäli jatkuu ajo tunnin jälkeen, niin Tommi tavoittelee Jussi Nummikon nimissä olevaa 50 kilometrin Suomen ennätystä, joka on tunti 5 minuuttia, 13 sekuntia, 28 sadasosa. 8 minuuttia, viimeiset 8 minuuttia lähtee. Tommi ajo on edelleen hyvä. Minulla on kova luottamus siihen, että Tommi Martikainen vääntää tuolta uuden Suomen ennätyksen tauluun, ja siellä taustalla Zebisi-tiimiin koko joukkue kannustaa Tommia. Tommia, Mikko Tuukkanen, Kokkologi ennen kaikkea menossa mukana. Mesmek, NSA, kokkolalaiset suuryritykset, jotka tukevat kokkolalaista pyöräilyä ja sitä kautta edesauttavat uusien junioripyöräilijöiden syntymistä. Ja tämä mies toimii siellä paikallisesti esikuvana nuorille.
on harjoituksissa mukana, pystyy siirtämään tietotaitoa. Ihmiset näkevät sen tason, missä pitää olla, jos meinaat olla Suomen huipputasolla pyöräilijänä. Vaattimäärä, mitä Tommi pystyy tuottamaan, niin on vertailukelpoisia monen maailmalla ajavan pyöräilijän kanssa. Moni ammattilainen ei pysty tällaiseen suoritukseen, mitä Tommi nyt tekee. Vaikka puhutaan 47 kilometrin vauhdista ja maailmanennätys on 54 kilometriä, niin ollaan kuitenkin täysin eri sfääreissä. Toista ajetaan sisävelodromia ja toista ulkona. Kyseessä on amatööripyöräilijä, joka tulee ajamaan uuden hienon Suomen ennätyksen. Ja on mielenkiintoista nähdä, mikäli tästä uusi ennätys tulee. Saako tämä kimmokkeen Tommin mieleen? Lähteekö Tommi miettimään, että mitä se ennätys voisi olla tulevaisuudessa, jos ajo tehdään sisävelodromilla, optimoidussa olosuhteissa, viritetyllä velodromilla, missä ilmanpaineet on kohdillaan, ajoasento on kohdillaan. Miten kovaa siellä pystyy ajamaan? Mukana tosiaan menossa Mesmek, NSA, JPC, Katsi, Continental ja Kokkolaki. Muistakaa nämä yritykset. Nämä edesauttavat Suomen pyöräilyn kehittymistä. Tällaisia yrityksiä tarvitaan joka paikkakunnalle, jotka mahdollistavat sen pyöräilytoiminnan kehittymisen, kilpailutoiminnan tekemisen. Yhteistyökumppanit eivät pelkästään anna rahallista tukea, vaan ne ovat mukana jännittämässä näitä suorituksia ja myötäelävät näiden urheilijoiden kanssa arkea. Keskinopeus edelleen yli 47 kilometriä tunnissa. Hyvältä näyttää. Loistavaa pitää. Selostamaan tuli hieman hiljaisuutta, kun tarkistellaan, että ollaan varmasti oikein datan äärellä ja kerrotaan oikeaa tietoa keskinopeuksista. Loistavaa. Tommin ajo näyttää hyvältä. Tommi on elementissä. Viimeinen 5 minuuttia alkaa. Tommi painaa menemään. 5 minuuttia. 4 minuuttia 50 sekuntia aikaa jäljellä. Aivan loistavaa vauhtia. Tommi ajaa 4,5 minuuttia kärsimystä jäljellä. Kierroksilla 130. Keskivauhti on edelleen aivan loistava. Aikataulussa mennään. Nyt pitää vaan ruveta painamaan, työntämään enemmän vahtia kampille. Lähdetään ottamaan miestä viimeiset mehut irti. Ollaan kuin 4 kilometrin aikaa jo vedettäisiin lopussa. Saa nähdä, jatkaako Tommi tunnin jälkeen 50 kilometrin ennätysyritystä. Nyt ruvetaan näkemään siellä hieman haasteita, irvistystä, pääheiluu. Nyt Tommi on siellä kipurajoilla. Hän tietää, että nyt pitää kärsiä 4 minuuttia, ottaa kaikki miestä irti. 47 kilometriä tunnissa, hyvin tasainen keskivauhti, tavoite mitä on tulossa nyt Tommille. Keskivauhti hieman laski tuossa hetkellisesti, mutta nyt otetaan selkeästi loppukirja jo tässä ajossa. 47,1 on tällä hetkellä noin keskeri, mitä Tommi työntää menemään. Ajo pysyy silti erittäin hyvänä ja hallittuna. Aivan mahtava nähdä tällaisen urheilijan toimintaa. Siellä Antti Treskelin näyttää kierrosaikaa, huutaa kannustusta Tommille, mutta Tommi on omassa sfäärissään, hän on omassa maailmassaan, hän on omien kipujen kanssa, hän keskittyy olennaisiin, kuinka pidetään ajolinja mahdollisimman lähellä tuota valkoista viivaa, mikä näkyy alhaalla. Jalat pyörivät, yläkroppa pysyy mahtavasti paikallaan. Maitohapot ovat varmaan järkyttävät tällä hetkellä. Mutta se tavoite kiitää Tommin edessä. Uusi Suomen ennätys, sitä tavoitellaan, sitä yritetään ajaa. 47 kilometriä keskivauhti tällä hetkellä. Tommi on täysin omassa aikataulussaan, mitä hän on luonut. Se on varmasti tälle syksyiselle ajolle, ulkoradalle, tälle tuulelle se optimaalinen, se maksimi, mitä Tommi pystyy tänään ajamaan. Hän on pystynyt ajamaan todella tasaisia kierrosaikoja. Hiipumista ei ole nähty oikein ollenkaan. Muutaman kierroksen
hitaampi kierros, jonka jälkeen aloitettiin loppukiri. 2,5 minuuttia jäljellä aikaa tunnin täyteen tulemiseen, ja ajo näyttää edelleen hyvältä. Nyt melkein voidaan ruveta jännittämään, että pysyykö vauhti yli 47 maaliin tullessa, jatkaako Tommi siitä eteenpäin tavoittelemaan 50 kilometrin Suomen ennätystä. Tämä on jännittävää, tämä on todella jännittävää, mutta ajo on hyvä. Siellä nähdään taustalla Vesa Rauttu, Tommin pitkäaikainen tukija, Tsepisi pyörien kehittäjä, piirtäjä, suunnittelija, huutaa Tommille. Hän elää tunteella tätä kilpailua mukana. Aivan mahtavaa. Antti Treskelin näyttää kierrosaikaa, kannustaa. Hienoa ajoa, hienoa ajoa. Katsomossa Tommin valmennettavat Joonas Henttala, Lotta Lepistö. Siellä varmaan sydämen sykkeitä. Täällä ainakin selostamossa sydän sykkii siihen malliin, että tämä on todella jännittävää, todella jännittävää. Nyt menee hyvin. 1,5 minuuttia. Tommi on omassa elementissään. Hän on aika ajoin erikoismies. Tämä on esitys siitä, mihin hän pystyy. Millainen urheilija hän on. Hän on valmentaja. Hän on urheilija isolla uulla. Hän pyörittää noita jalkoja wattia kenttään. Nyt mennään viimeistä minuuttia kohta tunnista. 47 plus keskinopeus tällä hetkellä. Mahtavaa ajoa Tommilta. Hallittua, mutta kuten kasvasta näette, ei tämä ole sunnuntai kävelyllä olemista. Tässä mennään tosissaan. Tässä ollaan kipurajoilla. Maitohapot painavat aivan varmasti jaloissa. Suu on hirveän kuiva. Miettikää, maksimaalinen suoritus, tunti ilman mitään juomista. Suu on varmaan täynnä limaa ja tuntuu kuivalta. Pitäisi olla jotain juotavaa. 1,5 minuuttia lähtee. Nyt näyttää pahalta, mutta nyt on mielenkiintoista nähdä. Millä on Tommin tuntemus? Lopettaako hän tuntiin? Jatkaako hän 50 kilometrin Suomen ennätyksen tavoittelemista? 15 sekuntia. Aivan mahtava ajo. Tällä hetkellä edelleen ollaan 47 kilometrin vauhdissa. 5 sekuntia tuntiin. Uusi ennätys. Varmaan kaikilla tiedossa, että tulee tällaisella ajolla. Nyt nähdään, jatkaako Tommi? Nyt nähdään. Kameras kun saadaan mukaan. Nostako Tommi? Ei, nyt näyttää siltä. Tommi jatkaa ajamista. Aivan mahtavaa. Tässä tullaan nitistämään myös uusi 50 kilometrin Suomen ennätys. Hienoa ajoa. Siellä ei noussut selkä pystyyn, kun tunti tuli täyteen. Tommi jatkaa, hän on päättänyt, että tänään hän on mestari. Hän ottaa 2 ennätystä omiin nimissä, KJF:n nimiin, Team Tsepisin nimiin. Kaikki voivat olla ylpeitä Tommista tämän suorituksen jälkeen. Tässä on oikea mestari, joka painaa eteenpäin ja pyörittää noita kampia. Ja kärsimys on kasvoilta luettava. Ei ole helppoa, ei tekisi mieli olla Tommin olotilassa tällä hetkellä, mutta silti niin kaunista katseltavaa, miten yläkroppa pysyy mukana. Keskivauhti tämänhetkisen tiedon mukaan tunnilla oli se noin 47 kilometriä tunnissa. Nyt lähdetään jännittämään, mihin asti Tommi menee tunnin 50 kilometrin täyttyessä. Ajo on hienon näköistä. Vaikka kärsimystä on, Tommi tietää, ei ole, se on kyse muutamasta hassusta minuutista, mitä pitää kärsiä. Nyt olisi mielenkiintoista nähdä tuomareilta, missä ollaan uuden ennätyksen suhteen, tarkka kilometrimäärä sekä kuulla mitä on luvassa 50 kilometrin ajan suhteen. Meillä on tässä suora yhteys tuomaristoon, mutta sielläkin odotellaan vielä tarkkoja tuloksia siitä, että missä mennään. Tällä hetkellä näyttää siltä, että keskivauhti on pysynyt aivan samanlaista. Tommi pystyy pitämään sitä ennätystään ja menee todella vahvasti eteenpäin. Aivan loistava. Tommi on pystynyt ajamaan omaan tavoitteensa mukaan tänään. Siellä pientä heilumista nähdään. Maitohapot jylläävät. Pakko pystyä keskittymään vielä muutama minuutti, mennä eteenpäin. Ja sitten nähdään,
nähdään, että millainen tulee uusi Suomen ennätys Tommi Martikaiselle myös 50 kilometrin mukaisesti. Tällä hetkellä tuomarit laskevat tarkkaa matkaa tunnille. Välitämme tiedon teille heti, kun sen saamme. Mutta Tommi Martikaisen meno näyttää aivan mahtavalta, aivan mahtavalta. On ollut todella hieno seurata tämän urheilijan suoriutumista. Mutta kuten näette, irvistys on kova. Nyt on ruvennut pää jo vähän heilomaan. Ei ole helppoa ajaa tuollaista vauhtia. Tällä hetkellä 49 kilometriä, 330 metriä, tunti, 2 minuuttia, 58 sekuntia ajettu. Pari kierrosta Tommilla matkaa jäljellä. 50 kilometriin. Jussi Nummikon ennätys oli tunti 5 minuuttia 13 sekuntia. Ja tällä vauhdilla sen alle tullaan menemään ja Tommi tulee ottamaan sen ennätyksen itselleen. Pian nähdään millaisella ajalla. Nyt haukotaan happea. Kaikki näkevät. Nyt on loppukirja alkanut Tommilta. Siellä ajetaan viimeistä 2 kierrosta. Lihaksisto huutaa happea. Tommi irvistää. Siinä maaliin, kun saamme ajan vielä. Tunti 3 minuuttia 49 sekuntia. 1,5 minuutilla. Noin 1,5 minuutilla. Minuutti 23 sekuntia kovempaa. Tommi Martikainen ajoi 50 kilometriä kuin vanha 2015 vuonna ajettu Jussi Nummikon nimissä ollut entinen ennätys. Tämä epävirallinen tieto tulospalvelusta. Ja nyt jännitetään. 50 kilometrin ennätys tuli, tunnin ennätys tuli. Miten muut ennätykset, mitä Tommi lähti tänään tavoittelemaan? Me välitämme tietoa teille heti, kun saamme sitä tulospalvelusta. Mutta kaiken kaikkiaan aivan mahtava ajo Tommilta. Tommi osoitti tänään, että hän on kunnossa. Hän tiesi tasan tarkkaan, mikä hänen päivän kuntonsa on. He loivat Antti Treskelinin kanssa aikataulun, mitä lähtivät noudattamaan. Ja sitä kautta ajoivat uudet Suomen ennätykset. Todella mahtavaa, todella mahtavaa. Tommi Martikainen, KIF, Suomen ennätyshaltija. Tunnin aikaa jolle, 50 kilometrin aikaa jolle. Mikä ajo Tommilta? Todella hallittu ajo alusta lähtien, ja Tommi tiesi tasan tarkkaan, mitä hän teki. Jäädään hetkeksi linjoille ja katsotaan, saadaanko Tommia pian haastatteluun ja saadaan tuolta tulospalvelusta tarkkaa tietoa tunnin ennätysmäärästä, jotta pystymme sitä teille välittämään. Tuomarit tekevät siellä tarkistuksia ja välitämme. Siellä pinkissä takissa näkyy Lotta Lepistö, Tommin valmennettava. Oli mukana huoltojoukoissa jännittämässä mukana. Isä Jyrki Lepistö oli kierroslaskijana tuomaristo taustalla. Yleisöä, joka oli jännittämässä Tommin suoritusta. Kaiken kaikkiaan hieno päivä Turussa Kupittaalla. Tehtiin uusia Suomen ennätyksiä, joita seuraavat yrittäjät voivat lähteä laittamaan uusiksi. On todellakin mielenkiintoista nähdä, että miten Tommi lähtee tästä eteenpäin jalostamaan ajatustaan. Syttyykö tästä nyt palo lähteä kokeilemaan ennätysyritystä sisävelodromilla jossain Euroopassa tai korkealla ilmanalassa, jossa varmasti nähtäisiin huippusuorituksia tunnin ajon suhteen. Tosiaan olette olleet mukana seuraamassa Tommi Martikaisen Turussa Kupittaan velodromilla käytävää tunnin Suomen ennätysyritystä, joka ei jäänyt yritykseksi. Tommi Martikainen, uusi Suomen ennätyksen haltija, odottelemme edelleen tietoja tuomaristolta tarkasta matkasta. Joo. Ja mennään katsomaan vielä Tommin viimeinen kierros uudestaan. Eli tässä näette, hirveä irvistys. Kaikki annetaan periksi Tommin ajossa. Keuhkot huutavat happea, jalat ovat maitohapoilla.
tunne on aivan älytön, mutta Tommi painaa. Hän näkee edessään valkoisen viivan, mitä hän tavoittelee. Ja sinne huipentuu tämän päivän ennätys, saavutusyritys. Ja uusi ennätys oli siinä. Ja 50 kilometrin ennätykseksi tosiaan, mikäli oikein sain ylös, niin oli 1 tunti 3 minuuttia. Ja 40 jotain, mikä alitti noin 1 minuutti 23 sekunnilla Jussi Nummikon edellisen ennätyksen. Edelleen odottelemme tuomaristolta varmistusta ennätyksestä. Siellä kuvassa näette, että tuomaristo tekee laskelmiaan. Käydään vielä spekulaatiota, varmistetaan ennen kuin tulos tullaan julkistamaan. Toivottavasti pian saisimme myös Tommin haastateltavaksi. Ja sitä kautta kuulisimme mietteet Tommin ajosta suoraan herralta itseltään. Turussa tosiaan Kupittaan velodromi oli 333,2 metriä pitkä. Tommi Martikainen taisteli ensin tunnin aikaa vastaan. Saavutti uuden Suomen ennätyksen. Tämän jälkeen Tommi jatkoi ajoaan ja saavutti vielä 50 kilometrin Suomen ennätyksen. Mutta edelleen odottelemme tietoja. Siellä tuomaristo laskee. Ja miettii, mikä on virallinen tulos tästä ajosta. On ollut hieno olla selostamassa, näkemässä livenä Tommin ennätysyritystä. Ennätystä tekemässä olivat mukana ennätyksen mahdollistamisessa. Olivat mukana Mesmek, NSA, Chepisi, Katsi, Continental ja Kokkoloki. Chepisi-tiimin vetäjä Mikko Tuukkanen on ollut seuraamassa live-lähetystä. Ei valitettavasti päässyt itse paikan päälle töiden takia, mutta fiilis on varmaan katossa, kun tällaiset ennätykset saadaan kokkolalaiseen seuraan. Ennätykset on myös sen verran kovia, että saa moni mennä yrittämään, ja toivottavasti me tulemme näkemään tulevaisuudessakin ennätysyrityksiä velodromilla tunnin ajoon, 50 kilometrin ajoon, sillä tämä on tosi aikaajien, tosi miesten matka, jossa tarvitaan raakaa päättäväisyyttä, raakaa voimaa ja ennen kaikkea kovaa päätä. Edelleen odottelemme tietoa Tommi Martikaisen ennätyksestä, virallista ennätystulosta. Toivottavasti saisimme sen pian valmiiksi sekä Tommi Martikaisen haastattelun. Sää tosiaan Turussa oli noin 16 astetta, länsituuli noin 5 metriä sekunnissa, hieman puskittainen. Tämä vaikutti Tommin ajoon, mutta Tommi pystyi silti hallitusti pitämään ajon hanskassa. Ja nyt siellä vielä tuomarit laskevat tietoja. Katsotaan, saisimmeko pian virallista tietoa. Tässä kun odotellaan virallista tulosta, niin voitaisiin kertoa hieman vielä Team Chepisistä. Eli Team Chepisi on ollut jalkeilla 3 vuotta, tehnyt merkittävää
merkittävää tulosta Suomen pyöräilyssä. Tänä vuonna Team Chepisi saavutti maantiepyöräilyn kokonaiskapin voiton. Matti Manninen voitti merkittävän osan kilpailuista ja sitä kautta toi tiimille merittiä. Edellisen vuosina on tullut menestystä maantieltä, mitalleita, aika-ajosta ja nytten maantiekapin voitto. Joukkue perustettiin tosiaan Kokkolaan kolmisen vuotta sitten, kun Koiviston iskusta lähteneet kuskit liittyivät Kokkolokin tukemaan seuraan ja sitä kautta perustettiin GIF Chepisi-tiimi, joka tulee jatkamaan tulevina vuosina Suomen pyöräilyn parissa. Kohta päästään kuulemaan Tommin haastattelu. Jäädään kuulemaan, mitä mieltä Tommi on. Olkaa hyvä. Aika kova päivä oli. Miltä ajo tuntui? No tosi hyvältä, että se meni aika lailla niin kuin pitikin. Että se on käytännössähän tämmöinen tunti pitää ajan niin, että 20 minuuttia on helppoa, seuraava 20 minuuttia on vähän kovempaa ja viimeinen on ihan hirveetä. Se meni just niin kuin piti. Nyt kun onnistunut suoritus tuli, niin mitä seuraavaksi on tavoitteena? No seuraavaksi sitten on vielä yksi kisa, että viikon päästä tuo joukko EO SM-kisat Vantaalla. Niin se nyt on seuraava ja sitten kausi ohi, niin mietitään talven aikana, mitä sitä keksii. Hienoa. Kiitos ja tsemppiä tulevaan harjoituskauteen. Siinä kuulin tosiaan Tommi Martikaisen mietteet ajosta ja nyt jo pääsisimme vielä kuulemaan tulokset. Tulokset tuolta tuomaristosta. Katsotaan, jos saadaan painostettua vähän tuomareita antamaan tänne myös selostamoon tietoa, niin välitämme sitä teille. Siellä näette taustalla Tommi Martikainen on maantiepyörän päällä, lähtee tekemään hieman loppuverryttelyä. Tommi varmaankin tuloksensa tietää, mutta me tarvitsisimme tulokset pikaisesti. Katsotaanpas, jos saisimme vielä yhteyden tuonne. Otetaan puhelin soitto tuomaristolle. Hyvä. Joo, tää on jo sähköä, aika ihan noin toimis koko ajan. Toi oli tosi lähellä, ootas 20. Kiitos, toi riittää. Siinä ei ollut kuin sekunnin heitto. Joo. Tieto, elikkä
47 kilometriä, 31 metriä on uusi Suomen ennätys tunnin aikaa jolle. Onnittelut siitä Tommi Martikaiselle. 50 kilometrin uusi Suomen ennätys, tunti 3 minuuttia 49 sekuntia ja 112 sadasosaa. Aivan mahtava suoritus Tommilta. Selostamo ja Tero Hämeenaho kiittää. Hienoa, että olitte mukanamme tänään katsomassa Tommi Martikaisen tunnin Suomen ennätysyritystä. Mukana tänään tuotannossa Prodify Oyn tiimi. Toivotaan, että jatkossakin nähdään hienoja ennätysyrityksiä ja onnittelut vielä Tommille. And then she kissed my face, yeah. I'm falling.